Moikka moi kaikille. Nyt me käydään vähän Timothy Malas työn tekemisessä. Tällaisen paketin saa ostettua kirjakaupassa, missä on 4 tuollaista sellaista kippoa. Tällaista. Sitten on tyhjiä noita laatikoita, mihin voi ylimääräiset timotit laittaa. Sitten paketista on tuollainen noita liimapintoja ja sitten tosi vaihtopäitä tällaiseen kynään, Timothy Malasta kynään. Ja sitten tällaisia just, että voi laittaa niitä ilmaisia timantteja tällaisiin pusseihin. Tällaisiin pakistepusseihin, tällaisiin. Ja sitten tällainen vahapinta, mihin me työnnetään tää kynä. Sitten laitetaan timantit tähän kynän päähän ja laitetaan työhön. Ja ensin kannattaa aloittaa pienestä työstä tekemään näitä Timothy Malas-töitä. Ja sitten alkaa suurentaa niitä työn töitä sitten. Ja sitten niihin voi ostaa kehykset, jos haluaa laittaa seinälle ne Timothy Malas-työt. Tai sitten voi myydä ne silleen, että laittaa kehykseen ja laittaa suojan hinnan ja myy jollekin, niin saa siitä rahaa. Ja sitten eri värisiä timantteja ja sitten Timothy Malasta, jos on sellainen kartta, missä on numero, mikä on sen numero ja sitten siitä katsoo mikä väri. Ja sitten katsoo sen numero ja sitten tämän numeron tuon kolorin värin numero on 150 ja sitten 1. Sitä koronavärinen 2 ja koronavärinen 154, eli katsoo sieltä pussista, että tulee oikea värinen siihen kohtaan. Ja silloin kun tällainen vaaleanpunainen tällainen väri, tällainen timantti, sen kolovärinen on 150. Sitten täällä on vähän, onko se lila tai joku lilan väri, lila on tämä, näin, niin se on koronaväri 154. Kannattaa tarkasti katsoa nämä ohjeet täältä Timothy Malan reunasta, että tulee oikeat värit siihen työhön, ettei vahingostu väärä väri sitten siihen johonkin kohtaan. Eli kannattaa olla tarkkaavainen, kannattaa laittaa valo päälle, että näette hyvin ne sitten illalla, kun tulee pimeät, niin kannattaa laittaa valo, niin näette sitten ne kirjaimet, että menee oikeaan kohtiin ne timantit ja kannattaa vähäsen aukaista sitä suojamuovia ja siitä kohtaa teette sen. Aina pikkuhiljaa laitatte sitä suojakuorta pois siitä ja sitten teette sen kohdalla, jota laitat suojamuovin takaisin kiinni, ettei se liimapinta mene huonoksi. Muuten jos liimapinta menee huonoksi, niin sitten ne timatit ei sitten pysy siinä ollenkaan. Se kannattaa olla huolellinen siinä, että pysyy se liimapinta hyvänä, että pysyy ne timatit. Jos huonontuu se liimapinta, niin se on ihan pilalla se työ sitten sen jälkeen, niin sitten se ei pysty tekemään ollenkaan. Se kannattaa olla tarkkaavainen tässä Timothy Malas työssä. Ja sitten niin kannattaa aina pienestä aloittaa pienemmistä töistä, jos aloittaa tekemään Timothy Malas työtä kokeilemaan, niin kannattaa ensin pieni työ tehdä ja sitten suurentaa niitä töitä. Sellaisen neuvon annan teille, jos haluatte joskus kokeilla Timothy Malas työtä. Se kannattaa se ensin. No niin. Hyvää loppupäivää kaikille. Palaillaan taas uuden videon parissa.
Moikka moi!